Oikotie onneen on pölyttäjien paratiisi. Kimalaiset keräävät veden yleensä kipuamalla kukkaan, jolloin ne ottavat myös hieman siitepölyä mukaansa. Kukan muodosta riippuen ne voivat hyödyntää myös oikotietä ja purra kukan juureen reijän, jonka kautta ne voivat imeä vettä, kuten tässä puutarha-akilejan kukassa. Pölytys on elintärkeää kasvien lisääntymiselle ja luonnon monimuotoisuudelle. Kimalaiset, yhdessä muiden pölyttäjien, kuten mehiläisten, kukkakärpästen ja perhosten kanssa, varmistavat, että kasvit kukoistavat ja tuottavat satoa. Kimalaiset ovat erittäin tehokkaita luonnon pölyttäjiä, sillä ne vierailevat kukissa hyvin ahkerasti ja voivat lentää myös hieman kylmemmällä säällä. Kimalaiset käyvät yhdessä minuutissa suuremmassa määrässä kukkia ja siirtävät siitepölyä huomattavasti enemmän kuin muut pölyttäjähyönteiset. Loppukesän perenapenkkiin kuuluvat myös alppipiikkiputket, jotka nauttivat monen kimalaislajin suosiosta. Pölyttäjien paratiisi on joka pihan ja parvekkeen asia. Vumos Green auttaa toteuttamaan sinun oman paratiisisi.